Joo. Guten Geburtstag tai Buenos dias, miten vaan. Vettä korvissa 62 tänään täyteen 6.9.2024. Kilometrin verin vetää 4 kuppia kahveita ja eka kerran oliviöljyssä paistaan 3 munaa, niin tuli semmonen rasvaannos, että oli ruokallista koko uinnin päällä. Pitää näköjään vähän varoa, mitä pistää suuhunsa ennen uimaan menoa. Mutta näillä mennään kuntavaaleissa Tampereella, niin kuin näkyy, niin sinivalkoisen taivaan alla ensi keväänä 2025 kuntavaaliehdokkaana, että saa äänestää ja tervetuloa yhteislistalle. Ollaan käytettävissä ja autan ja opastan verkkosivujen markkinoinnissa, videokuva ja markkinoinnissa muutenkin. Ollaan yhteydessä, olen käytettävissä myös yksityisen ja julkisen sektorin käyttöön tarvittaessa. Seppo Lehto kiittää ja antaa porukan mouskia, että auton mittari näytti 25 astetta kuten eilenkin. Mutta kyllä nyt on lämpöisiä kelejä riittänyt ja laiskanpulskiet sallit ja naiset käy uimassa. Ei tässä turhia kannata haaskata aikaa makoiluun ja pötköttelyyn, kun on tänne upeat ilmat. Ja seuraavaksi kauppaan. Ollaan yhteyksissä vapaussovuri@gmail.com kuntavaaleissa 2024. Ilmoittautukaa sähköpostille, yhteystiedot ja minkälaisilla edellytyksillä ja keräätte 10 nimeä ja niin poispäin. Ja täällä on oikeusministeriön sivuilla ja Tampereen kaupungin sivuilla opasteet kuntavaaliehdokkuus 10 nimen listassa tulostettavissa netissä. Se on moro. Nyt mennään Prismaan tai Sikkäriin, katsotaan nyt kumpaan mennään. K-kortteja vai plussaa, elämä on plussaa, niin kuin kriikunat, kun ne putoilee tähän aikaan puista, plop plop plop. Se on moro.